Kansalaiset, kun minut oli valittu tähän tehtävään, toistin virkaanastujaisissa, mitä olen pitänyt ja pidän tärkeänä tälle kansakunnalle. Sitä kuvaa kaksi sanaa ja. Olemme viimeisen parin vuosikymmenenkin aikana paljon sekä kovia että hyviä. Nyt on päädytty taas ennen kokemattomaan ja hämmentävään aikaan, jossa ei enää olekaan vain omissa käsissämme. Suomella onkin kaksi osin päällekkäistä ja osin ristikkäistä ongelmaa. Suomi ehkä ei nopeammin, mutta kepeämmin kuin koskaan. Suomi ei koskaan ole niin kuin nyt ja lähivuosien aikana. Ainoa yhteinen lääke näihin kahteen vaivaan on eikä senkään varaan voi nyt tuudittautua. Siksi kumpikin vaiva vaatii myös omat, vaikeasti nieltävät. Moni pohtii myös sitä, missä Suomessa kulkee raja. Joutuu yhä pidemmälle sinne, missä tulisi olla. Ja taas joutuu yhä pidemmälle sinne, missä tai tulisi olla. Toivotan teille kaikille hyvää alkanutta vuotta ja